Moro, mä oon Ilari ja mä työskentelen tässä Kempeleen koneunionilla ja oon vuokraamotyöntekijänä. No mun tärkein tehtävä on tässä ottaa asiakkailta koneita vastaan, sitten katsoa, että ne on kunnossa ja että ne myös lähtee täältä sitten kunnossa seuraavalle asiakkaalle ja ne on sitten tyytyväisiä. Vuokraamotyöntekijät on meidän ydintekijöitä ja ilman niitä ei koneet olisi asiakkaalla ja ne ei saisi palvelua. Parasta mun työssä on se, että jokainen päivä on erilainen ja sitten työporukka on hyvä, jossa viihtyy. Tää työ sopii semmoiselle ihmiselle, kuka on oma-aloitteinen, reipas ja tykkää tehdä paljon käsillä ja monen erilaista hommaa liittyen näihin koneisiin. Mun normaali työpäivä on semmonen, että aamulla tullaan töihin, sitten jos on jäänyt edellisenä päivänä jotakin kesken, niin sitä jatketaan. Tai sitten voi olla pientä työnjakoa siinä, että mille kukainenkin alkaa. Ja sitten on paljon, varsinkin kesäisin, niin toimituksia asiakkaille. Viedään koneita, haetaan pois. Ja sitten tehdään pallutarkastuksia, kun tulee koneita, lähtötarkastuksia. Sitten huoltoja ja remontteja sitä mukaan, mitä niitä tulee. Että tosi monipuolinen päivä yleensä on.